juoksentelemaan tuonne. Katsotaan nyt sitä vielä. Näetkö nyt kaloja paljon? On vähän kauemmas tekee. Ilves ei syö kuin puhasta lihaa. Aha, niin on. Makkarilla me on tää saatu onneksi opetettu. Me koitettiin ihan pieniä vähän väkipatolla makkareilla, jotka saa oikein kunnolla esiin. Kyllä niitä musta. Tää on näköjään ainoa kesu. Siinä on päin. Se on pörssiä. Tekeekö mitään semmoisia kovia juoksuharjoituksia? No ei, kyllä Ilves on paremmin niin saa se pyytäminen, mikä tehtäväkin kokea, että mistä se saisi ne pahvia. Eilen tänne pyyti myyrää tuossa, kun oli 5 kappaletta yhden myyrän parin, se kyllä loppupelissä ne menetti, niin sielläkin yksi annoista keilutus, miksi sä tulit tuolla. Varmaan puhuu toisille, että eihän nyt tälleen voi olla, että 5 pyytää yhtä, että täytyyhän nyt joku tolokkulla olla, mutta ei ne saanut sitä. Pikkulinnut on semmoset, että niitä ne pyytää, että niillä on niinku kissanmiet. Eikö ne kuitenkin ihan erakkoeläimiä, ettei ne ikinä laamassa luonnossa? Se on harvoin, että emä ja pennut ne on yleensä. Muuten se on